Eiköhän tossa näy tarpeeksi selvästi, mitä se touhuu. Toi Steveri ottaa sen kiinni. Meidän pitää mennä sanoa sinne. Ei me puututa tähän. Miksi sä halunnut käräyttää sitä? No Mira saa kyllä rangaistuksen. Tavalla tai toisella. Mitä sä aiot tehdä sillä videolla? Toivottavasti näyttää sen poliisille. No, luuletko, että niitä kiinnostaa, kun pöllitty rätti? Mä oon julkaista sen pätkää ja tuota Miran maineen. No onks toi varmasti hyvä idea? Sä oot kuitenkin Miran haaste oppilaskunnan vaaleissa. Tuntuis vähän turhan laskelmoivalta, jos mä paljastaisin sen varkaaksi. Mitäs tässä varmaan jotenkin anonyymisti? Ai niinku jonkun feikkitilin kautta Instassa tai jotain. No esimerkiksi. No mut eiks Mira mukaan aavistaisi, että sä oot sinä? No eihän sillä ois mitään todistusaineistoa. Mietin mikä vaikutus sillä videolla olisi, jos se vuotais just ennen äänestystä. Kuka tuskin luottaisi Miraa enää sen jälkeen? Puheenjohtajana tai muutenkaan. No niinpä. Mut oot sä silti varma, että sä haluat sotia sitä vastaan tollasilla keinoilla? No ei mulla muutkaan vaihtoehtoa, jos mä haluan voittaa ne vaalit. Tuu näyttää sitä mekkoa. No mennään nyt sekkaan. Toi on tosi kaunis. Onko sulla tärskyt vai? Mulla on vaaliväittely. Sä et varmaan taida muistaa, mutta mä pyrin oppilaskunnan puheenjohtajaksi. Niin. Hieno juttu. Onnea vaan ehdokkaalle. Ei se voitto ainakaan mekosta jää kiinni. Eikä kyllä muustakaan. No kiitti. Mustakin alkanut tuntua siltä. Mitäs se sun kampanja on lähtenyt käyntiin? No tänään on ollut erityisen hyvä päivä. Mä oon tosi ylpeä susta. No en mä vielä ole mitään voittanut. Mut sä ajat tosi tärkeetä asiaa. Niin, Violan teemana on koulukiusaamisen vastustaminen. Se taitaa vieläkin olla aika iso ongelma kouluissa. Niin, ja Violan vastaehdokkaana on sen entinen kiusaaja. Ja se on sit semmonen tyyppi, että... Äiti, älä jaksa selittää. Ja sä haluat varmasti päihittää sun vastustajasi. Keinolla millä hyvänsä. Tuskin nyt sentään. Kyseenalaiset keinot on enemmänkin sen Miran alaa. Vai mitä, Viola? Niinpä.